No niin, Konsta Kankaala, kerrotko tavallisesta ammattikalastajan työpäivästä? Joo, aamu alkaa silleen, että jaetaan edellispäivän kalat ensiksi kauppoihin. Joko teen sen itse tai sitten alihankintayritys tekee sen ja ruvetaan laittamaan sen jälkeen päivä tavarat kasaan, mitä jäällä tarvitaan ja lähdetään järvelle. Koetaan pyydyksiä se. Siinä menee semmoinen yleensä 5-6 tuntia, jos on normaali päivä. Ja sen jälkeen tullaan kotiin jo. Ruvetaan laittaa käsittelemään kaloja, fileerataan, perataan, pakataan ne styrokslaatikoihin. Ja punnitaan siinä ja tehdään lähetyslistat valmiiksi seuraavaa aamua varten, että mitä on menossa mihinkin. Ja sen jälkeen lähinnä sitten pestään käsittelytilat ja kylmälaukut ja jos on jotain akuuttia, mitä tarvii seuraavaksi päiväksi, vaikka selvitellä vähän verkkoja, niin siinä on sitten vielä semmoista hommaa. Ja se on lähinnä siinä. Se on yleensä semmoinen 10-12 tuntia per päivä, mitä siihen saa kulua. Ja tälleen talvella niin 6 päivänä viikossa. Perjantaita on yleensä vapaa päiviä. Nyt ollaan vähän poikkeuksellisesti perjantai-päivänä kokemassa pyydyksiä, mutta tälleen se menee. Yes. Kiitos.